Hei, Tiina, mä kävin tänään optikolla. Joo. Ja ne vaihtoi mulle ton vasemman linssin. Tiesitkö sä, mulla on siis vasen silmä menee, se jotenkin laiskistuu oudosti. Mulla on semmonen tapa, että mä yleensä hieron silmiä, näin. Joo, niin minkä merkkisellä kaivurilla? Tää on tämmönen luuvitonen, mutta se on numero 2. Ja näillä mä sitten hieron. Ja jostain syystä, mä en tiedä miksi, mutta toi vasemmanpuolimainen se sumentaa, että johtuuko se sitten näistä, onko se karheampi vai mistä se johtuu? Ei kyllä, oikeesti tää on oikein karheampi, mutta onko sä niinku rasvannut sit enemmän tätä vasenta? Joo. Ja sit jos sä oot vaikka survassut sen silmään niinku just silloin kun siinä on jotain niveä kosteuttavaa. Okei, eli liian aikaisin. Niin, ehkä. Voi vitsi, nyt se laittoi sen mukaan mulle linssitkin. No. Mut oliko se hyvä linssi? No kyllä se nyt näkyy, mutta pitää vetää samoilla rasvoilla vielä vasenta silmää, niin sitten toimii se linssi. Mut joo, kuitenkin. Mä mietin sellaista, että jos tää vasemmanpuolimainen silmä olisikin semmonen rakkauden sumennus. Joo. Eli käytännössä kun mä katson mun vasemmalla silmällä, niin silloin maailma näyttääkin niin kuin katsois filterin läpi. Joo. Eli kun mä katson mun vasemman silmän läpi, niin maailma näyttää ihan erilaiselta. Millaiselta? No, vähän niin kuin ois rakastunut ja kaikki tuntuu niin vaaleanpunaiselta ja pehmeältä. Okei. Ja sitten kun katsoo normisilmän läpi, eli arkisen silmän oikean läpi, niin mä näen tasan tarkkaan kaiken, mihin mä oon niin kuin urautunut. Niin kuin arki. Mutta vasen se on pehmeä ja vaaleanpunainen. Niin mä mietin sellaista, että jos olisikin rakkauden silmälasit. Jolla sä näkisit kaiken niinku vasemmasti. Joo, se oikeanpuolimainen linssi on vaaleanpunainen. Ja kun mä veän sen päähän, niin kaikki tuntuu mahtavalta ja pehmeältä. Joo. Ja sitten kun otan pois ja laitankin lapun vasempaan silmään, niin mä pystyn kontrolloimaan milloin. Niin sit se olisi niinku semmoset sun niinku työnäkö. Joo. Olis siinä. Sitten tähän vaan lappu. Wow! Se toi olisi ihan huikea juttu. Nos, rakkauden silmälasit. Jos minulla olisi rakkauden silmälasit, ne silmälasit voisivat olla sellaiset, että minun oikeanpuolimainen linssi, siinäkin olisi filtteri. Ja kun otan lasit päähän, näen kaiken pehmeänä ja rakkaudellisesti. Ja voisin ikään kuin ohjata sitä minun rakkauden tunnetta. Kun otan lasit pois ja laitan lapun vasemmalle silmälle, pystyn taas näkemään asiat niin kuin normaalissa arkipäivässä. Ja tälleen rakkauden asian kanssa voisin kontrolloida tätä. Eihän se olisi enää silloin aittoa. Niin, ei se olisi, mutta se olisi ihanaa. Siellä se on semmoinen höpsykkä. Totta puhuen minullakin on kyllä vähän semmoista ongelmaa, että mun toinen silmä näkee ja toinen ei näe. Eli toinen on jo nähnyt tähän lähelle, kun toinen jää vielä tarkentamaan. Että minulla on tämmöinen rakkauden taittovirhe. Eli minä en pysty elämään oikein tässä hetkessä. Mä oon joko menneessä tai tulevassa. Joten minä tarvitsin oikeasti uudet lasit. Nääkin on ihan tosi hyvät, mutta nää ei ole vielä korjannut sitä minun rakkauden taittovirhettä. Oothan sinä huomannut, että minä aina liitelen jossakin omissa maailmoissani. Mutta se on sinun ominaisuus. Kiitos, kun sinä hyväksyt nyt omana itteneni. Äläkä siekkään mene mitään ihmelaseja hommaa. Mä en tunne enää sinun sen jälkeen. Joo. No mulla on sitten taas ollut semmoista ongelmaa, että mulla on vähän semmoinen rakkauden kaukonäkö ehkä. Että mä niinku kaikki kaukana olevat asiat on kauhean semmoisia niinku sumeita, mutta tosi ihania. Ja sitten mun tekisi mieli nähdä niitä ja niinku tarttua niihin paljon konkreettisemmin kiinni. Mutta sitten kun mä menen niitä lähemmäs,
Niin sitten mä näenkin ne taas vähän niin kuin Alvar oikealla silmällä. Ja silleen... Eli arkisesti. Niin. Ja silleen sitten niin aina se on siellä kauempana se joku se hieno ase, jota mä lähden, joka ei ole ihan selkeä mulle ja mä haluaisin nähdä sen tarkemmin. Eikä nääkään lasit ole sitä korjannut, tää aika silleen, että mä luulin, että ne olisi korjannut sen, mutta ei ne oikeastaan. Että kuitenkin näen ehkä vähän kauemmas, niin kuin vähän selvemmin, mutta sitten kuitenkin ei se ihan loppuun asti vie. Eli pientä kohennusta vailla on vielä sinulla. Kyllä olisi. Pitää lähteä Specsavers-sille. Joo, niillä on hyvät linssit. Saa kyllä minkä tarvitsee. Mitenkäs Levi? Joo, minulla on siihen ei rakkauden lasit auta, minulla on rakkauden kaksoiskarsastus. Ja se on semmoinen vaiva, että kun minä oikein fokusoin itteeni siihen minun rakastettuun, niin kummankin silmän yritän, niin rupeaa pyöryttämään. Ja ihan konkreettisesti siis, tai ei konkreettisesti rakkaudessa, että kun kohdistaa yhteen hetken ja tajuaa mitä katsoo, niin sitten rupeaa pyöryttämään ja taju voi mennä, mutta se tuntuu hyvältä. Sen takia se on mukavaa. Mutta toinen varsinainen ongelma, ihan konkreettinen ongelma, että suudellessa minun silmät kääntyy niin kuin haikalalla tonne, että minä en voi suudella silmät auki, koska puoliso on sanonut, että mitä helvettiä sä teet noilla sinun silmillä, kun ne pyörähtää sinne takaraivoon. Mutta tarkoitus on vain suojella itseä, että ei mene taju suudellissa, jos pitää silmiä auki. Siihen pystyt isoihin tunteisiin oikeasti. On. Rakkauden mestari suorastaan. Mutta tämä on ominaisuus minussa, että tämä ei pitkään lasit auta. Ja olen kyllä aika ylpeä tästä kyvystä rakkauden kaksoiskarstuksesta, että silloin kun kohde löytyy ja kun keskityn, niin se on menoa, baby. Pysykää rakkauden aalloille ja nähdään ensi jaksossa.